sinä lupaat pitää huolen. On meidän edessämme sitten mitä tahansa. Ja Herra, me Raamatusta näemme, että meillä ei ole edessä kovin paljon valosampaa, vaan pimeämpää. Siksi me erityisellä tavalla kiitämme, että sinä lupaat karitsana kulkea meidän rinnallamme. Ja sinä olet sanonut, että sinä olet joka päivä meidän kanssamme maailman loppuun tai tämän ajan loppuun asti. Herra, rohkaise sinä sanasi kautta meitä ja kiitos siitä, että sinä puhut meille tulevaisuudesta. Kiitos Herra siitä, että se on hyvin konkreettista ja me saamme nostaa päämme ja iloita, että kohta sinä Jeesus tulet takaisin. Siunaa tämä iltamme sanan ääressä ja puhu meille sanasi kautta. Jeesuksen nimeen. Aamen. Tämä ilmestyskirja avautuu. Sarjan 7. opetus on otsikoitu 2 säkkipukusta todistajaa. Tarkoitus on käydä sekä 10. että 11. luku läpi. Ja tämä otsikko tulee lähinnä 11. luvun puolelta. Ja se kattaa siis 2 lukua kaiken kaikkiaan. Nämä luvut 10 ja 11 ovat eräällä tavalla välinäky taivaasta. Taas välillä katsotaan taivaaseen. Ilmestyskirjassa on niin kuin aikaisemminkin ollut puhetta sellainen käytäntö ollut, että aina kun on tulossa Jumalan tuomiot ja Jumalan tuomioista ilmoitetaan useassa kohdassa ilmestyskirjassa. Ikään kuin se kaikki alkaisi aina uudestaan ja päättyy huikeisiin loppunäkymiin. Ja aina kun tulee nämä ilmestyskirjan lopunajalliset tuomiot, niin sitä ennen katsotaan taivaaseen. Ikään kuin, että katsotaan taivaaseen, millainen rauha siellä on. Ja sitten maan päälle, millainen mylläkkä täällä on. Ja taas katsotaan taivaaseen, millainen rauha siellä on. Ja taas maan päälle, millainen mylläkkä siellä on. Ja ilmestyskirjaa kun lukee, niin selvästi näyttää siltä, että tuomiot hurjistuvat. Tuomiot tulevat yhä hurjemmiksi ja vauhti kiihtyy, mitä lähempänä ollaan Jeesuksen takaisin paluuta. Mutta ne katsaukset taivaaseen, ne osoittavat, että taivaassa rauha pysyy samassa kaiken aikaa. Sama rauha on taivaassa, se ei muutu. Taivas ei nytkähän mihinkään siitä, että maan päällä on tuomiot. Vaan se on Jumalan oikeudenmukainen asioihin puuttuminen. Vihdoinkin oikeudenmukainen asioihin puuttuminen, koska Jumala on siihen asti, tänäkin päivänä hän on armollinen. Hän antaa ekstra armoa meille kaiken aikaa. Kun me tässä olemme ja istumme, hän on meille koko aika armollinen. Ei meidän itsemme tähden, vaan sen tähden, että yksi viaton mies on kuollut meidän puolesta Golgatan ristillä. Ja hän on meille armollinen, ei sen mukaan, että me oltaisiin ansaittu se, vaan sen mukaan, mitä Jeesus on ansainnut. Jos hän antaisi meille oikeuden mukaan, niin tämä sirkus olisi loppu heti, 100 sekunnissa, 1 000 000 sekunnissa. Mutta hän ei anna meille oikeuden mukaan, vaan hän antaa meille Kristuksen armon mukaan. Ja siksi hän on pitkämielinen, mutta kerran se pitkämielisyys loppuu ja Jumala vuodattaa tuomionsa. Jakeesta 1-4 10. luvussa. Minä näin erään toisen väkevän enkelin tulevan alas taivaasta. Hänen verhonaan oli pilvi ja taivaan kaari oli hänen päänsä päällä. Ja hänen kasvonsa olivat niin kuin aurinko ja hänen jalkansa niin kuin tulipatsaat. Ja hänellä oli kädessään avattu kirjanen. Ja hän laski oikean jalkansa meren päälle ja vasemman maan päälle ja huusi suurella äänellä niin kuin leijona ärjyy. Ja kun hän huusi, 7 ukkosen jylinää ääntensä puhua. Ja kun ne 7 ukkosen jylinää olivat puhuneet, yritin minä kirjoittaa, mutta minä kuulin äänen taivaasta sanovan, pane sinetin taakse, mitä ne 7 ukkosen jylinää puhuivat, äläkä sitä kirjoita. Näyttämme vaihtuu nyt taivaasta maan päälle.
Enkeli muistuttaa ulkonäöltään Jeesusta hyvin paljon. Samalla tavalla kuin Jeesuksella oli vaalea puku ja hänen kasvonsa olivat niin kuin aurinko, hänen jalkansa niin kuin tulipatsaat tai niin kuin kupari tai vaski, niin samalla tavalla tällä enkelillä on ulkonäkö. Mutta hänellä on muutakin. Hänellä on ympärillään sateenkaari, joka puhuu Jumalan uskollisuudesta. Eli tämän näyn tarkoitus ilmeisesti on rohkaista sekä Johannesta että meitä näkemään, että samalla kun Jumala on oikeudenmukainen ja pyhä, kun hän vuodattaa tuomionsa maan päälle, samalla hän on myös uskollinen, eikä anna pisaraakaan liikaa. Ja hän on uskollinen niitä kohtaan, jotka hän pelastaa siitä lopun ajallisesta mylläkästä. Jumala varoittaa ihmiskuntaa ukkosen jylinöillä. Nämä seitsemän ukkosen jylinä edustaa Jumalan varoitusta. Varokaa, lopullinen mylläkkä on tulossa. Nyt on ollut takana tavallaan kaksi isoa mylläkkää. Me ollaan aikaisemmin puhuttu siitä, miten nämä seitsemän sinettiä, seitsemän pasuunaa ja seitsemän vihan maljaa suhteutuu toisiinsa. Niin, että ensiksi kuudennessa luvussa ilmestyskirjassa avataan kuusi sinettiä, jotka antavat suurin piirtein sellaisen yleiskuvan lopun ajallisesta tuomioista. Sitten seitsemäs sinetti paljastaa seitsemän pasuunaa, joista kuusi antaa tarkemman kuvan niistä lopun ajallisista tuomioista. Ja viimeinen pasuuna, seitsemäs pasuuna, paljastaa seitsemän vihanmaljaa, jotka antavat aivan tarkan kuvan niistä aivan viimeisistä tuomion ajoista, ennen kuin Kristus tulee takaisin. Se on ikään kuin semmoinen zoomi, että otetaan aina tarkempi kuva siitä viimeisestä tai kahdesta viimeisestä sinetistä tai kahdesta viimeisestä pasuunasta tai kahdesta, ei oikeastaan enempää. Ja Jumala varoittaa ihmiskuntaa siitä, mikä on tuleva. Hän ilmoittaa sen. Mutta ihmiskunnan ongelma on siinä, että se ei ota vakavasti, niin kuin viime kerran lopussa totesimme. Kädessä tällä enkelillä, joka siis muistuttaa Jeesusta hyvin paljon, joka on Jumalan uskollisuuden airut myös, kädessä hänellä on pieni kirja, kirjanen. Samalla tavalla kuin ilmestyskirja viidennessä luvussa valtaistuimella istuvan kädessä oli kirjakäärö, joka oli valtavan suuri kirjakäärö, ja se annettiin karitsan käteen, niin nyt tällä enkelillä on pieni kirjanen. Onko se pieni kirjakäärö vai onko se jossain muussa muodossa oleva kirjallinen teos, sitä teksti ei sano. Mutta joka tapauksessa pienempi kirja on kädessä kuin luvussa 5. Ja ilmeisesti tämä kirja, joka on enkelin kädessä, jonka Johannes näkee, edustaa jäljellä olevia tuomioita. Se viidennen luvun kirjakäärö, joka annettiin karitsan käteen, jossa oli seitsemän sinettiä, se edusti koko ilmestyskirjaa. Ja tämä meidän aiheemme on ilmestyskirja avautuu. Se tulee siitä, että ilmestyskirjassa näytetään, miten ilmestyskirjaa avataan. Ilmestyskirja ensimmäisen kerran näkyy viidennen luvun kohdalla valtaistumana istuvan kädessä. Se annetaan karitsalle, karitsa avaa yhden sinetin kerrallaan, eli avaa ilmestyskirjaa. Ja nyt tässä vaiheessa tämän enkelin kädessä on pieni kirjanen, joka ilmeisesti edustaa jäljellä olevaa Jumalan ilmoitusta lopun ajasta. Ja se tulee esiin tarkemmin vielä myöhemmin tässä samassa luvussa. Tämä enkeli seisoi meren ja maan päällä. Ja se, jotkut ovat sitä mieltä, että se tarkoittaa sekä pakanakansoja että Israelin kansaa. Sekä pakanakansoja että Israelin kansaa koskettaisiin lopunajalliset tuomiot. Välttämättä sitä ei tarvitse tulkita, mutta niin sen voi tulkita, jos haluaa.
Enkeli sanoi, että pane sinetin taakse, mitä ne ukkosen jylinät puhuivat. Älä puhu siitä. Tämä on mielenkiintoista, että aina kun Raamatussa on joku tämmöinen kehotus, että pane sinetin taakse, älä kerro siitä, niin meissä herää luonnollinen uteliaisuus. Jaha, mitäs Jumala salaa? Miksei saa kertoa? Mitä kummallisia salaisuuksia kätkeytyy noihin ukkosen jylinöihin? Miksi, kun ne niin kovalla äänellä kerran jylisee, niin miksei niistä saa kirjoittaa? Jostain syystä niitä, se mitä ne ilmoittivat, sitä meidän ei pidä tietää. Jostain syystä. Kenties me emme kestäisi sitä, mitä ne sanoivat, tai emme ymmärtäisi niinkään paljon kuin muuten ilmestyskirjassa. Esimerkiksi toisen korintolaiskirjan luvussa 12, ei ensimmäisessä vaan toisessa kirjassa, Paavali saa nähdä taivaaseen. Ja hän käy kolmannessa taivaassa paratiisissa. Ja kuulee siellä puheita ja sanoja, joita hän ei saa kertoa. En tiedä, oliko aikaisemmin jo puhetta yhdestä Asser-nimisestä miehestä, joka asui Pomarkussa aikoina, joka kävi taivaassa. Ja hän kävi kävi Tuonelassa, sekä Tuonelan puolella että Tuonelan paratiisin puolella. Ja hän sai sydänkohtauksen ja jo siinä vaiheessa, kun häntä oltiin viemässä jo kuolleena toiseen tilaan, niin hän virkosi ja tuli takaisin ruumiiseensa. Ja Asser kertoi, miten hän oli käynyt toisella puolella. Ja muistan aina sen, kun hän sanoi, että ihanaa oli taivaassa. Tuonelasta hän ei halunnut puhua, mutta heti kun hän rupesi puhumaan taivaasta, hän rupesi itkemään tai sieltä paratiisista. Ja sitten hän sanoi, mutta minä en saa kaikkea kertoa. No totta kai me nuorina poikina oltaisiin haluttu tietää juuri se, mitä ei saanut kertoa. Mutta monet, jotka on saanut käydä toisella puolella, kertoo samanlaista. Että kaikkea ei saa kertoa. Ilmeisesti niin, että me emme kestäisi kaikkea sitä, mitä siellä on, tietää kaikesta siitä. Me emme kestäisi, me emme ole, meidän langennut lanttu ei kestäisi sitä ilmeisesti. Jostain syystä Jumala pidättää itsellään oikeuden olla kertomatta kaikkea. Ja tämä on mun mielestä tämä on ihana asia Jumalassa. Me emme hallitse Jumalaa, vaan hän hallitsee meitä. Me emme manipuloi Jumalaa. Me emme voi sanella, että sun on pakko kertoa, muuten sä et ole oikeudenmukainen ja armollinen, jos et sä kerro mulle ja heti. Vaan hän pidättää itsellään oikeuden ilmoittaa itsestään, ja hän on ilmoittanut itsestään valtavan paljon, riittävästi, jotta me pelastuisimme. Tämmöisiä ajatuksia noista jakeista, varmasti siinä on paljon muutakin, mutta mennään jakeisiin 5-7, lupaus 7. pasuunasta. Enkeli, jonka minä näin seisovan maan päällä, meren päällä ja maan päällä, kohotti oikean kätensä taivasta kohti ja vannoi hänen kauttansa, joka elää aina ja iankaikkisesti. Hänen, joka on luovunut taivaan ja mitä siinä on, ja maan ja mitä siinä on, ja meren ja mitä siinä on, ettei enää ole oleva aikaa, vaan että niinä päivinä, jolloin 7. enkelin ääni kuuluu, hänen puhaltaessaan pasuunaan, Jumalan salaisuus käy täytäntöön sen hyvän sanoman mukaan, jonka hän on ilmoittanut palvelijoillensa profeetoille. Tässä vaiheessa ollaan tilanteessa, jolloin 6. pasuuna on puhaltanut. 7. ei ole vielä puhaltanut. Otetaan henkeä ennen kuin se 7. enkeli puhaltaa. Ja se 7. enkeli paljastaa sitten 7 vihan maljaa. Itse asiassa näitä hengähdyslukuja on ilmestyskirjassa aika monta. Varsinaisesti vihan maljat tulee sitten vasta 15-16 luvussa. Mutta tässä tilanteessa on siis tilanne, jossa 6 pasuunaa on soinut, lopunajalliset tuomiot on vyörytetty meidän eteemme. Ja nyt enkeli sanoo, että siinä vaiheessa, kun 7. pasuunaa puhalletaan, sitten ollaan lopussa, että aika on lopussa. Se voitaisiin kääntää tuo jae, että enää ei ole oleva aikaa myös, että aika on lopussa.
Se ei tarkoita siis sitä, että aika loppuisi, eikä olisi enää mitattavaa suuretta nimeltä aikaa. Vaan se tarkoittaa sitä, että silloin ei ole enää odotettavaa sen salaisuuden täyttymisen suhteen, josta profeetat on ennustanut. Enkeli vannoi. Siinä on mielenkiintoinen asia. Minä näin enkelin seisovan meren päällä ja maan päällä. Se kohotti kätensä ja vannoi, että aika on lopussa. Ja vannoi luoja Jumalan kautta. Mitenkä pitäisi suhtautua vannomiseen? Sen kanssa moni kristitty kipuilee, koska Raamattu näyttää kieltävän vannomisen. Mutta kuitenkin Jumala itse vannoo, enkelit vannovat. Jumala vannoo itsensä kautta. Kaikki vannominen ei ole väärin Raamatun sanan valossa. Raamattu sanoo, pidä Jumalalle valasi. Parempi on, että et vanno, kuin että vannot, etkä pidä mitä vannot. Mutta kun vannot, niin vanno Jumalan kautta ja pidä se mitä vannot. Jumala itse vannoo, enkeli vannoo Jumalan kautta. Itse asiassa esimerkiksi avioliitto on eräänlainen vala. Siinä otetaan Jumala todistajaksi. Siinä vannotaan Jumalan kautta, että ollaan tosissaan. Ja se tekee avioliitosta pyhän, nimenomaan se, että Jumala pyydetään siihen todistajaksi. Mutta sellainen vannoskeleminen, että vannotaan niin kuin amerikkalaiset vannoo äitinsä haudan kautta aina ja kautta kiven ja kannon ja minkä tahansa asian kautta vannoskellaan, semmoisen Raamattu kieltää. Ja sellaisen kevyen vannoskelemisen, että vannotaan Jumalan kautta, mutta ei aiota pitää ollenkaan. Mutta jos me otamme Jumalan todistajaksi johonkin asiaan, niin se on äärimmäisen vakava asia. Siksi avioliitto on purkamaton liitto, erityisesti kun me otamme siihen Jumalan todistajaksi. Se on eräänlainen vala. Ja siksi ei ole väärin vannoa esimerkiksi virkavalaa tai omalla kohdalla pappisvalaa tai jotain muuta valaa, jos sen tekee Jumalan edessä, mutta tärkeää on sitten, että pitää valansa. Väärin ei ole vannoa. Mutta ei pidä vannoskella. Jos vannoo Jumalan kautta, tai ei pitäisi vannoakaan muun kuin Jumalan kautta, niin Raamattu sanoo. Mutta jos vannoo, niin pitää myös sitten pitää se, mitä vannoo. Jumala itse on tosissaan sen valan suhteen. Seitsemännen pasuunan soidessa Jumalan salaisuus käy täytäntöön. Roomalaiskirjeessä sen 16. luvussa. Jakeessa 25 ja 26 sanotaan tällä tavalla. Mutta hänen, joka voi teitä vahvistaa minun evankeliumini ja Jeesuksen Kristuksen saarnan mukaan, sen ilmoitetun salaisuuden mukaan, joka kautta ikuisten aikojen on ollut ilmoittamatta, mutta joka nyt on julkisaatettu ja profeetallisten kirjoitusten kautta iankaikkisen Jumalan käskystä tiettäväksi tehty kaikille kansoille, uskon kuuliaisuuden aikaansaamiseksi. Tässä se salaisuus, joka on ollut julistamatta kautta ikuisia aikoja, on evankeliumi. Evankeliumi Jeesuksesta, Kristuksesta ja hänen anteeksiantamuksestaan. Ja voi olla, että tässä yhteydessä tarkoitetaan tuota salaisuutta. Sinä päivänä tai sillä hetkellä, kun seitsemäs enkeli puhaltaa pasuunaan, Jumalan salaisuus, eli evankeliumi, käy täytäntöön. Eli että evankeliumi tulisi loppuun julistetuksi. Se, minkä takia evankeliumi on lähetetty, tulisi loppuun saatetuksi. Se on yksi tulkintamuoto tai tulkintamahdollisuus. Toinen mahdollisuus on, että se tarkoittaa seurakunnan ylösottoa. Sillä hetkellä, kun seitsemäs pasuuna soi, Jumalan salaisuus, eli seurakunta, kohtaa tiensä pään, eli se otetaan taivaaseen. Tulkitaan kummin päin vaan, niin seitsemännen pasuunan kohdalla tapahtuu
tämän mukaan jotain hyvin ratkaisevaa ja radikaalia, joka liittyy sekä evankeliumiin että seurakuntaan. Ja ilmeisesti se on nimenomaan seurakunnan ylösotto, johon muuallakin Raamatussa monessa kohtaa viitataan. Kun enkeli puhaltaa seitsemänteen pasuunaan, niin silloin seurakunta otetaan ylös. Ja siitä tässä tämä enkeli rohovetoi. Jännä on ilmestyskirjassa se, että kun siellä julistetaan tulevista tuomioista, niin monta kertaa Jumala laittaa enkelin sanomaan, että kiinnittäkää huomiota, mitä nyt tapahtuu. Kiinnittäkää huomiota, mitä nyt tapahtuu. Lukekaa nyt, mitä tässä nyt sanotaan seuraavassa. Ikään kuin se kirja itsessään huolehtisi siitä, että tärkeisiin asioihin kiinnitetään huomiota. Ja tässä korostetaan nimenomaan sitä hetkeä, kun seitsemänteen pasuunaan puhalletaan. Ja tämän mukaan se olisi Jumalan salaisuuden toteutumisen hetki. Eli evankeliumi tulisi päätökseensä ja seurakunta myös saisi kokea sen, mitä se odottaa kaiken aikaa. Jakeesta 8 jakeeseen 11. Ja sen äänen, jonka minä olin kuullut taivaasta, kuulin taas puhuvan minulle ja sanovan, mene ja ota tuo avattu kirjakäärö, joka on meren ja maan päällä seisovan enkelin kädessä. Ja minä menin enkelin tykö ja pyysin, että hän antaisi minulle sen kirjasen. Ja hän sanoi minulle, ota ja syö. Se on karvasteleva vatsassasi, mutta suussasi se on oleva makea kuin hunaja. Niin minä otin kirjasen enkelin kädestä ja söin sen. Se oli minun suussani makea kuin hunaja, mutta sen syötyäni vatsaani karvasteli. Ja minulle sanottiin, sinun tulee taas profetoida monista kansoista ja kansanheimoista ja kielistä ja kuninkaista. Tässä Johannes puhuu hyvin henkilökohtaisesti, miten hän kokee, mitä hänelle sanotaan siinä ilmestyksessä. Tämän kirjakäärön syöminen ei ole ainoa kohta Raamatussa, missä kirjakäärö syödään ja se maistuu hyvältä ja se sattuu vatsassa. Hesekielin kirjassa toisessa luvussa, eli Hesekielin tehtävän alussa, jakeessa 8 eteenpäin sanotaan tällä tavalla. Hesekiel 2 ja jakeesta 8. Kolmannen luvun kolmanteen asti. Mutta sinä, ihmislapsi, kuule, mitä minä sinulle sanon. Älä ole uppiniskainen, niin kuin uppiniskainen suku on. Avaa suusi ja syö, mitä minä sinulle annan. Niin minä näin, katso, käsi ojennettiin minua kohti, ja siinä oli kirjakäärö. Ja hän levitti sen minun eteeni, ja katso, se oli kirjoitettu täyteen sisältä ja päältä, niin kuin myös ilmestyskirja, tai se viidennen luvun kirjakäärö ilmestyskirjassa. Ja siihen oli kirjoitettu itkuvirret ja huokaukset ja voihuudot. Ja hän sanoi minulle, ihmislapsi, syö, minkä tässä saat. Syö tämä kirjakäärö, mene ja puhu Israelin heimolle. Niin minä avasin suuni ja hän antoi tämän kirjakäärön minun syödäkseni. Ja hän sanoi minulle, ihmislapsi, ravitse vatsasi ja täytä sisälmyksesi tällä kirjakäärölle, jonka minä sinulle annan. Ja minä söin, ja se oli minun suussani makea kuin hunaja. Ja sitten hän sanoi minulle, ihmislapsi, mene nyt Israelin heimon tykö ja puhu heille minun sanani. Molemmissa kohdissa, sekä Hesekielin syödessä ilmestyksessä kirjakäärön, että Johanneksen syödessä tässä ilmestyksessä kirjakäärön, niin molemmissa tapauksissa on vertauskuva Jumalan sanan sisäistämisestä. Profeetan, jonka tuli profetoida, tuli sisäistää se, mitä hän profetoi. Elää itse todeksi. Ja parempaa tapaa sisäistää, parempaa kuvaa sisäistämisestä ei ole muuta kuin, että syö vatsaan asti. Jumalan sana on suussa makea.
ja vatsassa karvas. Näiden molempien miesten elämässä sekä Johanneksen että Hesekielin elämässä tämä tuli esiin. Profeetta on valtava riemullisessa tilanteessa, kun hän saa kuulla Jumalan sanan. Ja hän saa olla Jumalan äänitorvena. Totta kai se on riemullinen asia. Mutta profeetan omassa elämässä se maksaa. Se, että hän ottaa Jumalan sanan suuhunsa ja on Jumalan käytössä, niin hän joutuu omassa elämässään käymään kaiken läpi, mitä hän muille julistaa. Ja sitä ilmeisesti viittaa tuo, että se molemmissa kohdissa se Jumalan sana on makea, mutta profeetan omassa vatsassa se karvastelee. Eräs vanha mummo tuolla Espoossa aikoinaan, kun olin nuorempi vielä ja olin ollut vähän aikaa uskossa ja meillä oli semmoinen harjoittelu, pidettiin raamattupiiriä. Olin muutaman vuoden ollut uskossa ja piin sitten raamattuopetusta filippiläiskirjeestä muistaakseni ja oikein suuria sanoja puhuin siinä ja niin innossaan kuin nyt vain innossaan voi nuori mies olla. Ja se Maija äiteen, niin kuin häntä kutsuttiin, tuli sen jälkeen sanomaan, että Jarmo kuule, Jumala ottaa sut tilille noista sanoista vielä. Kun se kirja puhuu iloitsemisesta tuskan keskellä. Jumala ottaa sut kiinni noista sanoista vielä. Muista sitten, että kun hän ottaa, niin se on hänen rakkauttaan kyllä. Mutta hän ottaa sut kiinni. Ja otti kans. En puhu pitemmästi siitä, mutta se oli kyllä enemmän kuin profetiaa, tuon vanhan Maija-äiteen sana. Jumala laittaa julistajan elämään väkisinkin sitten sen, mitä toiselle julistaa. Siksi se tuntuu karvaalta vatsassa. Ikään kuin vatsassa. On ihanaa olla Jumalan sanan välittäjänä. On ihanaa kertoa, välittää Jumalan sanaa, mutta Jumala panee sen aina koetteelle sinun omassa elämässäsi. Se pitää se sana sisäistää ja se ei ole aina sitten mukavaa. Varsinkin jos puhuu suurempia sanoja kuin pitäisi puhua. Niin kuin meidän tulee puhuttua. Siksi Jumala vie meidät itse elämään ne sanat, jotka me toisille kerromme. Ja se on hänen armoaan, koska sitten se kolahtaakin toiseen ihan toisella tavalla. Mutta silloin kun puhuu sanoja, joita itse ei ole elänyt todeksi, niin toinen kyllä aavistaa, että kuhan poika puhut. Puhu nyt vaan. Kyllä Jumala sut siitä luokalle sitten vie. Ja onneksi vie kanssa armossaan ja ottaa kyllä vastaan. Me saamme rohkeasti todistaa siitä, mitä Jumala on Raamatussa sanonut meille. Mutta me saamme myös sitten muistaa, että Jumala laittaa sen todeksi myös meidän elämässä ja haluaa laittaa sen todeksi. Mutta onneksi on olemassa Jumalan armo. Ei tarvitse omassa voimassa pärjätä, vaan Jumalan äärettömässä armossa. Silloin kun epäonnistuu ja kompastuu, saa anteeksi, kun pyytää. Johannes samoin kuin Hesekiel sai syömisen jälkeen tehtävän julistaa, eli profetoida sen, mitä kirjaan oli kirjoitettu. Molemmille sanottiin, mene ja julista. Myös Johannekselle. Sinun tulee taas profetoida monista kansoista ja kansanheimoista, kielistä ja kuninkaista. Eli tämän jakeen perusteella se kirjanen ilmeisesti oli ilmestyskirjan loppuosa. Vihan maljojen osuutta kenties, tai joka tapauksessa vertauskuva siitä, mitä on sitten merkitty meille ilmestyskirjan loppuosaan. Jumala opettaa meille kantapään kautta asioita, joista me muille todistamme. Jumala opettaa kantapään kautta, ja se on paras koulu kyllä. Ja ootteko huomannut, että silloin kun sinä oot esimerkiksi omassa elämässä käynyt läpi jonkun vaikean kriisin, Jumala on vienyt jonkun vaikean ajan läpi. Ja just kun siitä on päässyt tavallaan yli ja päässyt jopa vähän kiittämään siitä, että Jumala armossaan on vienyt sen läpi, niin hän tuo sinun luoksesi ihmisiä, joilla on ihan samat asiat.
ihan samat kriisit. Ja sä voit sanoa, että kuule, mä luulen ymmärtäväni, mitä sä tarkoitat, että mä oon just ollut samassa kriisissä, Jumala auttoi mua näin. Mutta jos ei ole saanut kokea sitä, mitä yhtään sitä kipua ja tuskaa, mitä toinen on kokenut, niin kyllä se vastaus tulee kuin apteekin hyllyltä, kovaa ja korkealta. Joo, tämmösiä on, kato, sen kun jaksat vaan ja yrität kato enemmän ja uskot enemmän ja kilvottelet enemmän, niin kyllä se siitä. Mutta silloin, jos on itse joutunut siihen sen saman käymään läpi, niin se tulee se vastaus, ei korkealta vaan alhaalta. Jumala armahtaa, Jumala voi sut viedä läpi, kun on minutkin vienyt. Jumala opettaa meitä kantapään kautta asioissa, joista me sitten voimme toisille kertoa. Ainakin semmoisia asioita nousee tästä enkelin sanomasta Johannekselle. Johannes söi sen kirjakäärön ja sitten hän profetoi. Sitten luku 11, kaksi säkkipukuista todistajaa. Ensiksi ensimmäiset kaksi jaetta siinä luvussa, Jerusalem pakanoiden käsissä. Ja minulle annettiin sauvan kaltainen ruoko ja sanottiin, nouse, mittaa Jumalan temppeli ja alttari ja ne, jotka siinä kumartain rukoilevat. Mutta temppelin ulkopuolella oleva esikartano erota pois, äläkä sitä mittaa, sillä se on annettu pakanakansoille ja he tallaavat pyhää kaupunkia 42 kuukautta. Tämä on siis sitä aikaa, kun kuudenteen pasuunan on puhallettu ja seitsemänteen vielä ei ole puhallettu. Ollaan hyvin pitkällä lopunajassa, ollaan ilmeisesti jo antikristuksen ajan ihan hulppeilla. Tämä kohta edellyttänee konkreettista tulkintaa. Ilmestyskirjassa on monia kohtia, jotka on vaikea tulkita, ja tämä on yksi niistä. Sillä kun me tulkitsemme tämän konkreettisesti, että tässä puhutaan oikeasta temppelistä, oikeasta esikartanoista, niin herää kysymys, että rakennetaanko temppeli uudestaan Israelissa ennen Jeesuksen tuloa, ja millaista roolia se näyttelee sitten juutalaisuudessa ja kristillisyydessä. Tällä hetkellä Israelissa kovasti suunnitellaan temppelin uudelleen rakentamista. On monia suuntia Israelissa, jotka juutalaisuudessa, jotka haluaisivat räjäyttää pois Al-Aqsa-moskeijan ja sen toisen moskeijan sieltä temppelivuorelta. Ja sitä on yritettykin kyllä, mutta tähän päivään mennessä ei ole onnistuttu. Ja monet ovat sitä mieltä, että temppeli rakennetaan johonkin sinne temppelivuorelle. Ja että tästä temppelistä olisi kysymys. Voi olla, että sitä ei voi ottaa konkreettisesti, vaan on jollain tavalla tulkittava se vertaus kuvalliseksi. Mutta juutalaisilla on tavoitteena tänäkin päivänä ottaa uudelleen temppeli käyttöön ja jopa ruveta uhraamaan siellä uhrieläimiä. Tässä sanotaan tässä kohdassa, että Jerusalem vielä kerran joutuisi pois juutalaisten hallinnasta ennen Kristuksen paluuta. Joten tämän kohdan perusteella näyttää siltä, että rauha, joka Israelissa hierotaan kaiken aikaa ennen Jeesuksen tuloa, se rauha menee niin pitkälle, että juutalainen armeija joutuu antamaan Jerusalemin pois. Ja että siellä oikeasti hallitsevat sitten pakanat. Jotkut sanovat, että tämä viittaa nykyiseen islamin valtaan Jerusalemin alueella ja siihen, että temppelivuorolla on kaksi moskeijaa tällä hetkellä. Joka tapauksessa ennen Kristuksen tuloa Jerusalem joutuu pakanoiden käsiin ja se vallataan vielä. Joten se, että me rukoilemme rauhaa Israelille ja rukoilemme Israelin puolesta ja käymme siellä
turisteina katsomassa sitä ja toivomme totta kai, että pian Israel saisi rauhan omaan maahansa, niin Raamatun valossa se rauha ei tule ennen kuin Jeesus tulee takaisin. Vaan siellä tapellaan loppuun asti ja se pieni reilu Uudenmaan kokoinen maapalsta tulee olemaan jatkuvasti lehtien palstoilla ja uutisten otsikoissa vielä enemmän kuin nykyään. Ja todennäköisesti jossain vaiheessa Israel joutuu luopumaan myös Jerusalemista. Ainakin näiden jakeiden perusteella. Hetkeksi aikaa, sitten se kyllä saadaan takaisin. Jälleen tässä esiintyy tuo mystinen luku 3,5 vuotta. Tässä se on 42 kuukauden muodossa. Pakanat tallaavat Jerusalemia 42 kuukautta, joka on 3,5 vuotta. Ja tämä 3,5 vuotta tulee jatkuvasti esiin. Koko aika se tulee esiin ilmestyskirjassa ja Sakarian kirjassa, Danielin kirjassa. Siellä, missä puhutaan antikristuksen ajasta ja lopun ajasta, viimeisistä tuomioista, siellä aina tulee esiin tämä 3,5 vuotta. Ainakin omalla kohdalla on sitä mieltä, että se sen verran usein esiintyy, että se ei voi olla vertauskuvallinen luku. Se sanotaan ikään kuin monessa muodossa. Se sanotaan tässä kuukausina, vähän myöhemmin se sanotaan päivinä, joskus se sanotaan 3,5 aikaa ja niin edelleen. Tämä viitannee siihen, että pakanat hallitsevat Jerusalemia antikristuksen ajan. Ja tämä antikristus nimenomaan hallitsee Jerusalemissa. Samaan aikaan Jumala sanoo, minä annan kahdelle todistajalleni toimeksi säkkipukuihin pukeutuneina profetoida 1260 päivän ajan, taas 3,5 vuotta. Nämä ovat ne kaksi öljypuuta, ne kaksi lampun jalkaa, jotka seisovat maan Herran edessä. Ja jos joku tahtoo heitä vahingoittaa, lähtee tuli heidän suustaan ja kuluttaa heidän vihollisensa. Ja jos joku tahtoo heitä vahingoittaa, on hän saava surmansa sillä tavalla. Heillä on valta sulkea taivas niin, ettei sadetta tule heidän profetoimisensa päivinä. Ja heillä on valta muuttaa vedet vereksi ja lyödä maata kaikkinaisilla vitsauksilla niin usein kuin tahtovat. Ja kun he ovat lopettaneet todistamisensa, on peto, se joka nousee syvyydestä, käyvä sotaa heitä vastaan. Ja voittava heidät ja tappava heidät, ja heidän ruumiinsa viruvat sen suuren kaupungin kaduilla, jota hengellisesti puhuen kutsutaan Sodomaksi ja Egyptiksi, ja jossa myös heidän herransa ristiinnaulittiin. Ja ihmiset eri kansoista ja sukukunnista ja kielistä ja kansanheimoista näkevät heidän ruumiinsa 3,5 päivää, eivätkä salli, että heidän ruumiinsa pannaan hautaan. Ja ne, jotka maan päällä asuvat, iloitsevat heidän kohtalostaan ja riemuitsevat ja lähettävät lahjoja toisilleen. Sillä nämä kaksi profeettaa olivat vaivanneet niitä, jotka maan päällä asuvat. Ja niiden 3,5 päivän kuluttua meni heihin Jumalasta elämän henki. Ja he nousivat jaloilleen ja suuri pelko valtasi ne, jotka näkivät heidät. Ja he kuulivat suuren äänen taivaasta sanovan heille, nouskaa tänne. Niin he nousivat taivaaseen pilvessä, ja heidän vihollisensa näkivät heidät. Ja sillä hetkellä tapahtui suuri maanjäristys, ja 10 osa kaupunkia kukistui, ja maanjäristyksessä sai surmansa 7000 henkeä. Ja muut peljästyivät ja antoivat taivaan Jumalalle kunnia. Toinen voi on mennyt, katso, 3. voi tulee pian. Sen 3,5 vuoden aikana, josta äskeinen enkeli puhui, sinä aikana maan päällä vaikuttaisi 2 todistajaa. 2 säkkipukuihin pukeutunutta miestä, se on maskuliinin muodossa aina tuossa yhteydessä. Säkkikangas on katumuksen ja parannuksen merkki. Esimerkiksi Niinivessä, kun kansa teki parannusta, niin koko kansa ja vielä eläimekin puettiin säkkiin. Tuo 1260 päivää on taas 3,5 vuotta. Ja vielä haluan korostaa, että
Että jos se olisi vain vertauskuvallinen luku, niin sitä ei toistettaisi näin yksityiskohtaisesti monta kertaa. Mutta ikään kuin Jumala haluaa alleviivata monella tavalla sanoen, että tämä luku on syytä painaa mieleen 3,5 vuotta. Jakeessa 4 viitataan Sakarian ennustukseen. Sakarian luvussa 4. Ja siellä puhutaan kahdesta todistajasta. Ja siinä on ihan suora viittaus tähän Sakarian kirjan lukuun, jossa puhutaan kahdesta voidellusta. Pappi Joosuasta ja kuningas Serubbaabelista. Tässä sanotaan tällä tavalla. Minä näen katso lampun jalka kokonansa kultaa, sen yläpuolella öljyastia, lampun jalassa sen 7 lamppua, 7 öljyputkea lamppu, jotka ovat siinä ylimpänä, ja 2 öljypuuta sen ääressä, toinen öljyastian oikealla, toinen vasemmalla puolella. Mitä nämä ovat, minä lausuin, etkö tiedä mitä ne ovat, en herra. Hän lausui, tämä on Herran sana Serubbaabelille näin kuuluva, ei sotaväellä eikä voimalla, vaan minun hengelläni, sanoo Herra Sebaot. Jakeessa 12, siellä 4. luvussa Sakariassa, minä toistamiseen lausuin ja sanoin, mitä ovat nuo 2 öljypuun terttua 2 kultaisen putken kohdalla, jotka vuodattavat sisästänsä öljykultaa. Etkö tiedä, mitä ne ovat? En herra. Nämä ovat ne molemmat öljyllä voidellut, jotka seisovat kaiken maan Herran edessä. Aika ei riitä käydä läpi tuota Sakarian kirjan kohtaa, mutta se on ihan looginen. Se on ihan looginen kohta. Siinä on tietty näky, joka puhuu kahdesta voiteluun virkaan asetetusta miehestä hyvin vaikeassa Israelin kansan historiallisessa tilanteessa. Nuo 2 miestä olivat pappi nimeltä Joosua ja kuningas nimeltä Serubbaabel, tai käskynhaltija silloin. Ja he edustivat koko kansaa Jumalan edessä. Ja heidän varassaan pieni pakkosiirtolaisuudesta palannut kansan joukko alkoi rakentaa temppeliä, ja sai sen temppelin rakennetuksi. Nämä 2 miestä olivat hyvin merkittävä parivaljakko tuolloin, tuossa historiallisessa tilanteessa 520 ennen Kristusta. Ja nyt tässä lopunajallisessa profetiassa, jossa puhutaan näistä 2 säkkipukuun pukeutuneesta todistajasta, niin heitä verrataan näihin 2 mieheen siinä vaikeassa Israelin historiallisessa tilanteessa, jossa ympärillä olevat kansat olivat aikeissa tukahduttaa sen pienen juutalaisten joukon, joka oli palannut pakkosiirtolaisuudesta Jerusalemiin. Nämä 2 miestä, Serubbaabel ja Joosia, tai Joosua, he olivat Jumalan asettamia pylväitä tuohon tilanteeseen, ja he edustivat sitä Jumalan kansaa. Nyt nämä 2 miestä samalla tavalla edustaisivat Jumalan kansaa. Keitä he ovat? Siihen on yhtä monta tulkintaa kuin on tulkitsijaakin. Mutta tässä muutama vaihtoehto, miten on tulkittu. Toiset sanovat, että siinä on seurakunta ja Israel. Toinen miehistä edustaa seurakuntaa ja toinen edustaa Israelia. Todistaa Jumalan uskollisuudesta valittujaan kohtaan ja seurakunta Jumalan armosta syntistä kohtaan. Ja monet tulkitsevat näin, että tässä on vertauskuvallisesti seurakunta ja juutalainen kansa, jotka antikristuksen aikana ovat kuin kivi kengässä, johon jatkuvasti antikristus kompastuu ja joita vastaan antikristus taistelee, niin kuin luvussa 13 tuumme näkemään. Ja ikään kuin se on otettava vertauskuvallisesti. Mutta siinä on ongelma, että molemmat todistajat kuolivat ja heidät otettiin taivaaseen. Ja kuitenkaan Israelia ei oteta taivaaseen ennen Kristuksen tulemusta. Eikä varsinaisesti ollenkaan sitä jäännöstä, vaan se jäännös on täällä 1000-vuotiseen valtakuntaan asti ja siitä eteenpäin. Nimenomaan Messiaan valtakunnassa. Toinen vaihtoehto, että se on seurakunta, johon kuuluu sekä pakanoita että juutalaisia.
mahdollisesti siinä on kysymys seurakunnasta, että nämä kaksi miestä edustaa kristillistä seurakuntaa, jossa on sekä messianisia juutalaisia että pakanakristittyjä. Kolmas vaihtoehto on, että siinä on kysymyksessä Mooses ja Elias, tai ainakin kaksi miestä, jotka tulevat Mooseksen ja Elian hengessä. Sillä näillä kahdella miehellä oli samanlaisia profeetallisia ei sataisi niin kauan kuin Elia rukoili ja oli luvannut. Ja myös näillä kahdella miehellä oli valta sulkea taivas niin, ettei sadetta tule heidän profetoimisensa päivinä. Se oli Elian kaltaisia ihmettekoja. Ja heillä on valta muuttaa vedet vereksi ja lyödä maata kaikkinaisilla vitsauksilla, niin kuin Mooses teki. Ja tästä syystä on ehdotettu, ja usein ehdotetaan, että tässä on kaksi miestä, jotka Elian ja Mooseksen hengessä edustavat Jumalan kansaa. Esimerkiksi silloin, kun Kristus ilmestysvuorella, kirkastusvuorella ilmestyi kolmelle opetuslapselle, niin heidän kanssaan, Jeesuksen kanssa keskusteli Mooses ja Elias. Mooses edustaa lakia ja Elias edustaa profeettoja. Ja he ovat kaksi vanhan testamentin merkittävää henkilöä, jotka tuossa kirkastusvuoden tilanteessa keskustelivat Jeesuksen kuolemasta ja ylösnousemuksesta ja kärsimyksestä. Hyvin merkittävässä vaiheessa he olivat todistajina, ja tästä syystä monet on sitä mieltä, että jos ei ne nyt kuitenkaan olisi ylösnoussut Mooses ja ylösnoussut Elias, niin ainakin kaksi miestä Mooseksen ja Elian hengessä. Ja jollain tavalla tämä tekstiyhteys viittaa, että heillä on samankaltaisia tekoja ainakin. Neljäs vaihtoehto tulkita on, että kysymyksessä on kaksi kristittyä tai kaksi messiaanista Mooseksen ja Elian hengessä. Ja itse kallistun kyllä tähän viimeiseen tulkintaan, että se, että kysymyksessä on kaksi ihan oikeata henkilöä. Ja että tämä on otettava konkreettisesti, että te ei pidä vertauskuvallisesti ja hengellistä niin, että siellä ei kuitenkaan sitten lopullisesti olisi kahta julistajaa Jerusalemin kaduilla. Vaan että ihan oikeasti Jerusalemin kaduilla, jota kutsutaan tässä Sodomaksi, ja jossa kaupungissa Jeesus ristiinnaulittiin, niin kuin teksti sanoi, niin siellä kaksi miestä antikristuksen aikana profetoi, tekevät ihmeitä ja todistavat Kristuksesta ja Jumalasta. Ja että he ovat tavallaan Elian ja Mooseksen hengessä. Ja että antikristus peto tappaa nämä todistajat, niin tuossa tekstissä sanotaan. Ja että tämä tapahtuu nimenomaan Jerusalemissa, ja että todistajien ruumiit, näiden kahden säkkiin pukeutuneen Jumalan todistajan ruumiit, ovat nähtävissä 3,5 päivää, taas 3,5. Ja monet ovat sitä mieltä, että tämä voisi hyvin viitata, tai tämä on mahdollista nykyajan vimpaimilla, että koko maailma katsoo television välityksellä, kun 3,5 päivää pidetään noiden kahden miehen ruumista kaduilla. Tässä puhutaan niin konkreettisesti, niin kouriin tuntuvasti, että on vaikea ajatella tuossa kysymyksessä vertauskuva. Ihmiset antavat toisilleen lahjoja, kun vihdoinkin saadaan tapettua nuo kaksi, jotka ovat kiusanneet niin paljon. Siinä sanottiin näin. Ja ne, jotka maan päällä asuvat, iloitsevat heidän kohtalostaan ja riemuitsevat ja lähettävät lahjoja toisilleen. Sillä nämä kaksi profeettaa olivat vaivanneet niitä, jotka maan päällä asuivat. Siinä on antikristillinen joulu. Mielestäni se on hyvä sanonta. Mä tiedän, jostakin kommentaarista luin, että siinä on antikristillinen joulu, kun iloitaan siitä, kun Jumalan todistajat saadaan pois päiviltä ja annetaan toinen toisilleen lahjoja. Mutta nämä kaksi todistajaa herätetään kuolleista.
Ja samassa yhteydessä on maanjäristys, kuten Golgatallakin oli maanjäristys, kun Jeesus herätettiin kuolleista. Siinä on voimakas liittymäkohta nimenomaan Jeesuksen ylösnousemukseen. Tämä on mahdollista tulkita niin, että kyseessä olisi seurakunnan ylösotto. Sekin voi, niinkin sen voi tulkita, mutta jos me pysymme tässä konkreettisessa tulkinnassa, että siellä missä on mahdollista tulkita se konkreettisesti, siellä pitäisi tulkita konkreettisesti. Siellä missä ei voi tulkita konkreettisesti, pitää tulkita vertauskuvallisesti. Ja tässä puhutaan niin yksityiskohtaisesti, että se on mahdollista, että kaksi miestä Jumala hengessä ovat kaikkien ihmisten kiusana Jerusalemissa 3,5 vuotta. Ja että he edustavat samalla kristillistä seurakuntaa ja juutalaisuutta. Ja että he yhdessä nimenomaan Messiaan hengessä todistavat Jumalasta. Ja että Antikristus tappaa heidät, niin kuin 13. luvussa tulee esiin, että hänellä on valta surmata pyhiä. Me ollaan menossa hyvin mielenkiintoisia ja hurjia aikoja kohti, jolloin ilmestyskirja ihan oikeasti tulee meitä vastaan. Ja hurja on ajatella sitä tilannetta, kun ihmiset iloitsee, kun vihdoinkin on saatu tapettua ne kaksi. Ja annetaan toisille lahjoja. Ja sitten ne kaksi nousee ylös taivaaseen. Jumala sanoo, nouskaa tänne. Ja he nousevat. Näky taivaasta jakeesta 15-18. Ja tämä on viimeinen pää. Anteeksi, ei ole ihan viimeinen. Vielä yksi asia tämän jälkeen. 7. enkeli puhalsi pasuunaan, niin kuului taivaasta suuria ääniä, jotka sanoivat, maailman kuninkuus on tullut meidän Herrallemme ja hänen voidellullensa, ja hän on hallitseva aina ja iankaikkisesti, ja ne 24 vanhinta, jotka istuivat valtaistuimillaan Jumalan edessä, lankesivat kasvoillensa ja kumartain rukoilivat Jumalaa. Jumalan voitto on selvä. Hänen voideltunsa viittaa tässä Jeesukseen. Ylistyksen aiheet ovat Jumalan muuttumattomuus ja Jumalan tahdon tapahtuminen. Taivaassa ylistetään sitä, että Jumala ei muutu. Sinä pysyt joka kohdassa, missä Jumalaa ylistetään. Se on mielenkiintoinen. Ilmestyskirjassa niin aina hänen muuttumattomuuttaan ylistetään. Kun kaikki muuttuu meidän ympärillään. Hallituksen päätöksetkin muuttuu nykyään. Ja kaikki muut muuttuu. Kaikki muuttuu meidän ympärillään. Me muututaan. Kun aamulla katsotaan peiliin, niin huomataan, että kaikki on vähän niin kuin katoavaista. Ja yhteiskunta muuttuu, maailma muuttuu. Käetkin kukkuu ennen kovempaa ja ennen sentään kala söi, niin kuin yhdessä mainoksessa sanotaan. Ennen oli paremmin, se on ihmisen luonnollinen ajatus. Mutta Jumala korostaa ja ilmestyskirja korostaa, että Jumala ei muutu. On olemassa yksi, joka ei muutu. Ja kun meidän elämämme on ankkuroitu häneen, niin meillä on turva ja suoja, tapahtui mitä tahansa. Vaikka meillä olisi millaiset kriisit omassa elämässämme, avioliitossamme tai omassa elämässämme, niin jos me olemme ankkuroidut häneen, joka ei muutu, vaikka olosuhteet muuttuu, meillä on suoja ja turva. Ja hän lupaa pitää meistä huolen. Aina kun ilmestyskirjassa ylistetään Jumalaa, ylistetään häntä, joka on, joka oli ja joka tuleva on. Niin myös tässä. Korostetaan, hän on hallitseva aina ja iankaikkisesti. Ja ne 24 vanhinta, jotka istuivat valtaistuimilla Jumala edessä, lankesivat kasvoille ja taas kumartain rukoilivat Jumalaa. Aina kun kuvataan taivaaseen nämä 24 vanhinta, jotka edustavat ilmeisesti seurakuntaa ja vanhaa liittoa. Vanhan liiton kansaa ja uuden liiton kansaa. Niin aina he kumartavat Jumala edessä ja heittävät kruununsa ja antavat kunnia Jumalalle. Tapio Nousijan yhdessä kirjassa ihmettelee, että sitä minä haluan, sen minä haluan tietää taivaassa sitten, että mistä ne 24 vanhinta saa aina voima heittäytyä
lattialle ja heittää ne kruununsa Jumala eteen, kun neljä olentoa huutaa pyhä, pyhä, pyhä. Mutta niin siellä aina käy. Aina kun taivaaseen katsotaan, kunnia annetaan Jumalalle. Ja siellä näkyy toteutuneena Jumalan suunnitelmat sitten sekä vanhan liiton kansa että uuden liiton kansa yhdessä. Mielenkiintoista on, että kun on nähty kaksi todistajaa, jotka ovat nousseet ylös, jos he edustavat vanhaa liittoa ja uutta liittoa, niin heti perässä siellä ne 24 vanhinta, jotka ovat siellä taivaassa kaiken aikaa, edustavat vanhaa liittoa ja uutta liittoa. He ylistivät sanoen, me kiitämme sinua, Herra Jumala, kaikki valtias, joka olet ja joka olit siitä, että olet ottanut suuren voimasi ja ottanut hallituksen. Ja pakana kansat ovat vihastuneet, mutta sinun vihasi on tullut, ja tullut on aika tuomita kuolleet ja maksaa palkka sinun palvelijoillesi, profeetoille ja pyhille ja niille, jotka sinun nimeäsi pelkäävät, pienille ja suurille, ja turmella ne, jotka maan turmelevat. On tullut aika maksaa palkka pyhille. Tämä on semmoinen mielenkiintoinen ajatus, mitä luterilaisuudessa ei ole kovin paljon pidetty esillä. Kun meillä ajatellaan, että luonnostaan, että ihmiset ylpistyy, jos ruvetaan puhumaan palkasta, ja että se menee heti ansion puolelle, jos ruvetaan puhumaan armopalkasta. Ja kuitenkin Raamatussa on ihan selvä opetus, että Jumalan kansa saa palkkansa perillä taivaassa. Se ei ole ansiopalkka, vaan se on armopalkka. Eli ikään kuin se palkka ei kuuluisi, mutta se armosta annetaan sen mukaan, miten on asioinut niillä leivisköillä, joita Jumala on antanut täällä ajassa. Se on Kristuksen tuomioistuin, niin sanottu Bema-tuomioistuin, josta toinen korintolaiskirjan 5. luku jae 10 sanoo, että meidän pitää kaikkien käyvän Kristuksen tuomioistuimen eteen, että me saamme kukin palkan sen mukaan, kun olemme lihassa tehneet. Se ei ole kadotustuomioistuin. Sieltä ei jouduttu kadotukseen, vaan se on tekojen punnitsemisen paikka. Siellä punnitaan teot, jotka on tehty kristittynä. Ja se tapahtuu siinä yhteydessä, kun seurakunta otetaan ylös. Mielenkiintoista on se, että nimenomaan se tässä tilanteessa otetaan esiin, kun ne kaksi todistajaa on otettu ylös taivaaseen, joka voi viitata paitsi konkreettisesti, vertauskuvallisesti myös konkreettisesti seurakunnan ylösottoa. Niin heti sen jälkeen puhutaan siitä, että nyt maksetaan palkka pyhille, jolloin tämä nimenomaan tämä Kristuksen tuomioistuin tapahtui silloin, kun seurakunta on otettu ylös. Ja siihen viittaa myös muut Raamatun kohdat. Puhe palkasta ei hävitä armoa. Me pelastumme lapsina, mutta palkan saamme palvelijoina. Ja Raamatussa on vanhassa testamentissa toisella viittauksia siihen, mitenkä ne, jotka monta saattavat kirkkauteen, loistavat kuin tähdet Jumalan kirkkaudessa. Puhe palkasta ei tee tyhjäksi armoa, vaan se tuo esiin Jumalan oikeudenmukaisuuden. Mutta me emme palvele Kristusta palkan takia, vaan rakkaudesta häneen, kiitollisuudesta häneen, ja siksi, että hän on meidät pelastanut ja ottanut omakseen, ja että meidän elämä voi olla muille siunaukseksi. Jumala antakoon sen armon, että taivaassa olisi enemmän väkeä sen takia, että sinä olet elänyt. Ja Jumala varjelkoon siltä, että taivaassa olisi vähemmän väkeä sen takia, että sinä olet elänyt, kuin että et olisi elänyt. Eli että meidän elämällä on merkitystä. On valtava armo, kun ihminen tulee vanhana uskoon. On hienoa. Mun oma äiti sai Jumalalta armon viikkoa ennen kuolemaansa. Oli ihana nähdä, kun vanha ihminen vihdoinkin sai rauhan sen kanssa, sen Jumalan kanssa, joka koko elämän oli häntä vetänyt.
Ja on ihana nähdä, kun vanha ihminen tulee uskoon. Mutta on riemullista nähdä, kun nuori ihminen tulee uskoon, koska hän voi antaa sen elämänsä käyttöön. Jumalan käyttöön niin, että Jumala voi käyttää sitä pelastamaan muita, auttamaan muita taivaaseen. Kun ihminen tulee vanhana uskoon, niin tavallaan, ei se nyt ihan käytännössä mene hukkaan, mutta tavallaan Jumalan näkövinkkelistä ja tämän armopalkan suhteen ihmisen elämä menee hukkaan. Me olemme saaneet elämän niin, että siksi, että me asioitsisimme sillä, me saattaisimme ihmisiä taivaaseen. Siksi Jumala on antanut meille tämän elämän. Meidän elämällä on suuri merkitys. Me voimme auttaa toisiakin ihmisiä taivaaseen. Siksi me täällä olemme. Lopulta Jumalan näkövinkkelistä. Ja siinä sivussa me saamme iloita vielä täällä olostamme ja riemuita siitä, että saamme täällä olla. Mutta puhe palkasta ei hävitä armoa. Palkan maksun peruste on uskollisuus. Sitä tässä Jumalan huoneenhaltijoilta erityisesti vaaditaan, että heidät havaitaan uskollisiksi. Ja me olemme kaikki Jumalan huoneenhaltijoita. Uskollisuus vähässä palkitaan. Taivaassa on paljon yllätyksiä. Siellä on kaikkein suuri yllätys on, että me saamme olla siellä. Se on kaikkein suuri yllätys. Kun me avaamme silmämme toisella puolella, niin me ihmettelemme sitä ensimmäiset 1 000 000 vuotta, että minäkin saan olla täällä. Ja sitten on aikaa muuhunkin. Mutta taivaassa on suuria yllätyksiä, koska siellä monet saarnamiehet, me saarnamiehet emme ole siellä kaiken kiitoksen keskipisteessä, vaan tietysti karitsa. Ja ne uskolliset esirukoilijat, ne mummot ja papat, miehet ja naiset, jotka ovat olleet uskollisia vähässä, ne tulevat loistamaan paljon kirkkaammin kuin ne, jotka ovat esillä toisella puolella. Siellä jaetaan ihan toisella tavalla ne palkat kuin täällä. Ja siinä on viisaus kyllä, että me emme paljon siitä puhu näistä palkoista ja muista tehtävistä, esimerkiksi hallitustehtävistä 1000-vuotisen valtakunnan aikana, koska jos niistä paljon puhuttaisiin, niin me olemme niin malttamattomina ihmisinä, että mehän rupesimme hallitsemaan jo nyt ja me rupesimme nostaa sen palkan jo nyt. Jos me näkisimme hedelmän, sen hedelmän, mitä Jumala meidän elämässämme tekee, niin me söisimme sen nyt, niin kuin joku on sanonut. Siksi on varmaan viisautta, että siitä ei paljon puhuta Raamatussa. Ajattelin ihan loppuun ottaa kysymyksen tästä seurakunnan ylösotosta. Nyt laajemmin kuin aikaisemmin. Ja kuitenkin sillä lailla faartilla, että saadaan päästään busseihin, jos jollakulla bussi lähtee. Milloin Kristuksen seurakunta otetaan ylös? Jeesuksen tulemuksen ajasta kristikunta menee karkeasti ottaen 3 osaan mielipiteissään. Millennialismi, eli ei 1000-vuotista valtakuntaa. Ne, jotka ovat tätä mieltä, opettavat, että 1000-vuotista maanpäällistä valtakuntaa ei ole eikä tule. Viittaukset siihen on tulkittava aina Raamatussa vertauskuvallisesti. Postmillennialismi opettaa, se tarkoittaa jälkeen 1000-vuotisen valtakunnan. Siinä opetetaan, että Kristus palaa takaisin vasta 1000-vuotisen valtakunnan jälkeen ja että 1000-vuotinen valtakunta olisi tämä seurakunnan aika. Tämä suloinen rauhan valtakunta. Siihen on vaikea kyllä ihan konkreettisesti yhtyä, koska jatkuvasti soditaan. Soditaan konkreettisesti maailmassa ja soditaan vertauskuvallisesti seurakunnassa. Tämä ei ole rauhan aikaa ollut tämä seurakunta-aika. Mutta tämän näkövinkkelin mukaan me eläisimme nyt 1000-vuotisen valtakunnan aikaa. Kuitenkin ihmiskunnassa tunnetaan kirjoitettua historiaa 5000 vuotta. Siinä aikana on ollut jatkuvasti sotia esimerkiksi. 297 vuotta on semmoista, jolloin ei tiedetä, että on ollut sotia.
5000 vuoden aikana, 297 vuotta, ja ne sijoittuu sinne väleihin. Se ei ole yhtenäinen aika. Me emme ole nähneet koskaan maan päällä rauhan aikaa. Ja sitä ei myöskään seurakunta-aika ole ollut. Saatana ei myöskään ole sidottu seurakunnan aikana, niin kuin Raamatun mukaan hänet sidotaan 1000 vuoden valtakunnan aikana. Pre-millenialismi, ennen 1000-vuotista valtakuntaa. Tämän näkövinkkelin mukaan Kristus palaa takaisin ennen 1000-vuotista valtakuntaa. Ja tämän näkemyksen kannattajat uskovat yleensä kirjaimelliseen rauhan valtakuntaan, jossa Kristus hallitsee Jerusalemista käsin häneen uskovien ylösnouseiden pyhien kanssa. Ja yleensä luterilainen kirkko tai meidän tunnustuskirjamme ovat aika pitkälti tässä ahmillenialismissa. Ja herätyskristillisyys, myös esimerkiksi se, mitä itse edustan ja mitä edustamani järjestö edustaa, niin menee hyvin pitkälle tähän pre-millenialismiin. Eli että Kristus tulee ennen 1000-vuotista valtakuntaa, ja 1000-vuotinen valtakunta on ihan oikea valtakunta maan päällä. Raamattu tukee sitä hyvin voimakkaasti. Siitä ei puhuta ainoastaan ilmestyskirjan 20. luvussa, vaan siitä puhutaan paljon esimerkiksi vanhassa testamentissa ja erityisesti Sakarian kirjassa. Se on mielenkiintoista. No millä tavalla kristillinen seurakunta suhtautuu tähän seurakunnan ylösoton ajankohtaan? Amillennialistit ja postmillennialistit, eli ei 1000-vuotista valtakuntaa, ja jälkeen 1000-vuotisen valtakunnan Kristus tulee. He uskovat, että seurakunnan ylösoton ja Kristuksen tulemus tapahtuu samanaikaisesti. Se on yksi iso rysäkkä. Yksi iso rysäys, jolloin Kristus tulee, luoda uudet taivaat ja uudet maat, on tuomio, ylösnousemus ja viimeinen tuomio, ja sitten kaikki on ohi. Muun muassa puhdasoppinen luterilaisuus ja katolisuus edustavat tätä näkemystä. Johanneksen ilmestyksessä on ainoa suora Uuden testamentin ilmoitus 1000-vuotisesta valtakunnasta. Ja tämänkin amillennialistit selittävät sitten vertauskuvallisesti. Pre-millennialismi, eli Jeesus tulee ennen 1000-vuotista valtakuntaa. Tässä on taas kolme koulukuntaa. Mä haluan tuoda nämä esiin sen takia, että se ei olisi kaikki vaan yhtä mylläkkää, vaan että kun me kuulemme jonkun julistavan jotakin 1000-vuotisesta valtakunnasta, me osaisimme nähdä, että mikä hänen mahdollisesti kokonaisnäkemyksensä on lopun ajan tapahtumista. Ne, jotka uskovat Kristuksen tulevan maan päälle ennen 1000-vuotisesta valtakuntaa, heistä toiset ovat sitä mieltä, että Jeesus tulee ennen, tai ottaa seurakuntansa ylös ennen antikristuksen aikaa, ennen suurta ahdistusta. Ja tämän näkemyksen kannattajat uskovat Jeesuksen palaavan ennen suurta lopunajallista ahdistusta ja ottavan seurakunnan ylös. Ja tämä oppi syntyi 1830-luvulla erään nuoren naisen uninäön vaikutuksesta. Esimerkiksi Hal Lindsey, Tim LaHaye ja R.A. Torrey edustavat tätä näkemystä, että seurakunta temmataan yhtä äkkiä, sen seurauksena paljon onnettomuuksia. Esimerkiksi junan kuljettajat katoaa yhtäkkiä, juna suistuu raiteilta, lentokone tippuu, kun pilotit otetaan yhtäkkiä taivaassa ja niin edelleen. Tähän liittyy hyvin paljon semmoista sensaatiohakuisuutta tähän näkökantaan. Esimerkiksi Hal Lindseyllä on tämmöisiä visioita hyvin paljon. Tämän näkemyksen kannattajat viittaavat muun muassa seuraaviin Raamatun jakeisiin. Mä nyt otan niitä ajan säästämiseksi, mutta ne on tässä ylhäällä. Luukas 21, 34, 36, 1, 1, 10, 1, 5, 9 ja ilmestyskirja 3, 10. Ongelma tässä on se, että se on uninäön perusteella syntynyt. Raamattu ei varsinaisesti opeta sitä. Missään ei sanota suoraan, että Kristus tulee ennen ahdistuksen aikaa, vaan ilmestyskirjassakin annetaan
annetaan ymmärtää, että seurakunta on täällä antikristuksen aikanakin. Yksi näkökulma on, että Kristus tulee ennen 1000-vuotista valtakuntaa suuren ahdistuksen lopussa. Eli seurakunta olisi täällä läpi suuren ahdistuksen ajan. Muun muassa Osmo Tiilillä ja Uuda Saarnivaara ovat tätä näkökulmaa pitäneet yllä. Kolmas näkövinkkeli on, että Kristus tulee ennen 1000-vuotista valtakuntaa ja hän tulee sen suuren ahdistuksen keskellä ottamaan seurakuntansa ylös. Sitten vietetään karitsa häät ja sitten tullaan porukalla alas. Tämän kannattajat odottavat Kristuksen palaavan keskellä suurta ahdistusta. Raamatullisia perusteita Matteus 24, ilmestyskirja 6 ja niin edelleen, 13 ja 7. luku. Tähän näkövinkkeliin liittyy kaikkein olennaisimmin tämä viimeinen pasuuna. Nimittäin joka kohdassa, missä Raamattu suoraan puhuu seurakunnan ylösotosta tai tempauksesta, niin kuin jotkut sitä kutsuvat, niin niissä kohdissa puhutaan viimeisestä pasuunasta. Ensimmäinen korintolaiskirje 15, jakeet 50-52. Mutta tämän minä sanon, veljet, ettei liha ja veri voi periä Jumalan valtakuntaa, eikä katoavaisuus peri katoamattomuutta. Katso, minä sanon teille salaisuuden. Emme kaikki kuolemaan nuku, mutta kaikki me muutumme. Yhtäkkiä silmän räpäyksessä, viimeisen pasuunan soidessa, sillä pasuuna soi ja kuolleet nousevat katoamattomina ja me muutumme. Edelleen Matteus 24:31. Mä luen jakeen 30 siihen mukaan. Silloin ihmisen pojan merkki näkyy taivaalla ja kaikki maan sukukunnat parkuvat. Ja he näkevät ihmisen pojan tulevan taivaan pilvien päällä suurella voimalla ja kirkkaudella. Ja hän lähettää enkelinsä suuren pasuunan pauhatessa. Ja he kokoavat hänen valittunsa neljältä ilmalta taivasten ääristä hamaan toiseen ääriin. Taas pasuuna. Ja edelleen ensimmäinen Tessalonikalaiskirja 4. 15-18. 1 Tess 4:15-18. Tässä sanotaan tällä tavalla. Sillä sen me sanomme teille Herran sanana, että me, jotka olemme elossa, jotka jäämme tänne Herran tulemukseen, emme suinkaan ehdi ennen niitä, jotka ovat nukkuneet. Sillä itse Herra on tuleva alas taivaasta käskyhuudon, ylienkelin äänen ja Jumalan pasunan kuuluessa. Ja Kristuksessa kuolleet nousevat ylös ensin. Sitten meidät, jotka olemme elossa, jotka olemme jääneet tänne, temmataan yhdessä heidän kanssaan pilvissä Herraa vastaan yläilmoihin. Ja niin me saamme aina olla Herran kanssa. Niin lohduttakaa siis toisianne näillä sanoilla. Voiko sen enää suoremmin sanoa, että seurakunta temmataan ylös Herraa vastaan suuren pasuunan soidessa, ylienkelin äänen kaikuessa. Kuolleet, uskossa kuolleet nousee ylös ensin ja sitten ne, jotka elävät, muuttuvat silmänräpäyksessä ja menevät heidän perässään Jeesusta vastaan. Näin Raamattu sanoo. Ja siksi tämän seitsemännen pasuunan merkitys tässä ylöstempauksen, ylösoton yhteydessä on merkittävä. Kaikkialla, missä ilmestyskirjassa puhutaan tästä viimeisestä pasuunasta, niin siinä yhteydessä tapahtuu paljon semmoisia asioita, jotka on tulkittavissa seurakunnan ylösotoksi. Joten seurakunta otettaisiin viimeisen ahdistuksen, vaikean ahdistuksen keskellä ylös. Herra tulee alas taivaasta, käskyhuuto Jumalan pasuuna, uskossa kuolleet nousevat ylös ja me muutumme.
ja meidät temmataan Jeesusta vastaan pilviin. Se ei ole skifiä, vaan se on täyttä totta. Ja tätä seurakunta odottaa. Tätä me odotamme, että Jeesus pian tulisi ja ottaisi meidät kotiin. Ja sitten vietetään häitä, karitsahäitä. Se on siis kaksivaiheinen tulevus. Ensiksi Kristus tulee pilviin, lainausmerkeissä, johon hän sitten ottaa seurakuntansa ja vietetään karitsan häät. Ja sitten näkyvällä tavalla tullaan alas. Kristus tulee tuhannen tuhansien pyhiensä kanssa. Ja silloin Kristuksen karitsan häiden yhteydessä on myös tuo Kristuksen tuomioistuin. Pyhille, eli ylösnouselle, ja kun Kristus tulee alas maan päälle, niin sitten se on kaikille kansoille. Ja sitten perustetaan tuhatvuotinen valtakunta maan päälle. Tekisi mieli kysyä, että onko joku kysymys tässä yhteydessä? Tai onko semmoinen kysymys, minkä voisi kysyä? No, mennään ohitte ja voi sitten tulla keskustelemaan, jos haluaa. Rukoillaan yhdessä. Jeesus, me kiitämme, että sinä tulet takaisin. Me kiitämme, että se on täyttä totta. Herra, kiitämme, että sinä olet ilmoittanut itsesi Raamatussa ja puhut Raamatun kautta. Että sinä olet puhunut tulevista tapahtumista. Me Jeesus pyydämme sitä armoa, että me saisimme rohkaistua näistä jakeista odottamaan sinua. Että sinä tulet ja otat meidät kotiin. Herra, jos tuo päivä on hyvinkin pian edessä, niin anna se armo, että me joka tapauksessa olisimme valmiit ja meidän turvamme olisi Jeesus sinun Golgatan työssäsi. Kiitos, että sinun kanssasi me saamme kohdata tulevaisuuden ja sinussa me voimme olla valmiit lähtemään täältä milloin vain. Jos, Herra, sinä otat meidät kuoleman kautta ja anna meidän olla valmiina turvaten sinun haavoihisi. Ja jos meidät otat tempauksen kautta, niin anna meidän olla valmiina turvaten sinun haavoihisi. Kiitos Jeesus, että sinä olet meidän valmiutemme. Sinä olet meidän valvomisemme. Jeesus, kiitos, että me saamme tässä hetkessä uskoa kaikki syntimme anteeksi sinun Golgatan työsi kautta. Veljeni, sisareni, Jeesuksen Kristuksen nimessä sinun syntisi annetaan sinulle anteeksi. Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen.